Sinun laivalla. Antakaa esimerkiksi minulle joku ammatti. Kokki. Molemmat oli hyviä, kokki tuli ensin, otan sen. Päivää. Päivää. Ihana olla tällä risteilyllä. Tervetuloa meidän gourmet-viikoille. Kiitoksia. Tämä nyt on niin omistettu nyt hyvän ruoan ystäville. Ja niin, mä rakastan ruokaa. Siis mä toivon, että mä opin myös täällä tekemään ruokaa. Että teillähän on, oli mottona, kun te myitte tätä risteilyä, että voitaisiin tänään halailla. Eli meillä on tapana, sillä olemme oppineet sen, että hyvän ruoan tekoon tarvitaan hyvä mieli. Kyllä. Ja jos on paha mieli, on mahdotonta tehdä hyvää ruokaa. Niin, asiakkaista pitää hyvää ruokaa. Ja tässä heti itse asiassa niin tehdään ensimmäinen tämmöinen niin sanottu snäkki, jonka asiakas saa itse tehdä. Oi, mahtava! niin. Joo. Minä olen pääkokki Heinonen. Mä olen Liisa Männistö. Liisa Männistö. Joo. Ensimmäistä kertaa risteilyllä. Ensimmäistä kertaa sekin vielä. Tää ei ole lähtenyt vielä liikenteeseen. Ei. Se lähtee noin 20 minuutin kuluttua, että ehditte hyvin vielä. Ja sen takia juuri voitte tehdä itsellenne jonkun pikkusnäkkiä, jota voitte ottaa sitten kannelle mukaan. Kuulkaa, rouva neiti. Männistö. Niin, rouva neiti. Neiti. Männistö, niin. Kuulkaa. Varageneraattori on rikki. On. Ai kauheeta! Mä en tiedä, uskallanko mä sitten lähteä tänne reissulle. Mutta ei mitään hätää. Niinkö? Ei mitään hätää. No. Sillä me pysymme maissa. Ai! Mutta ruokaa voimme silti tehdä. Niin, mutta entä sitten toimiiko hellat ja uunit ja semmoset, jos ei ole sähköä? No hätä, me keksimme aina ratkaisuja. Kyllä elämä on ihanaa. Oi taivas, nyt mulle tuli paljon helpottuneempi. No, mä aloin pilkkomaan tästä näitä vihanneksia. Kuinka kun mä näin teidät, niin mä kyllä heti ajattelin, että oletpa sinä ihana. Anteeksi, tää tuli nyt kauhean suoraan sanottua. No, mä arvostan niin. Suorapuheisuutta. Joo, meilläkin on täällä meidän risteilyllä tapana. Mä oon opetellut sitä, mulla on ollut aikaisemmin aivan hirveän vaikeaa sanoa asioita suoraan. Mä oon päättänyt, että nyt mä sanon suoraan. Neiti Männistö. Niin. Sallitte, että minäkin puhun suoraan. Kuvittelen olevani täydellinen.